4 vuotta sitten 1 miljoona pakolaista jätti kotiinsa Etelä-Sudanissa ja pakeni Ugandaan. I got very many challenges because many children come to me, they are often. I told them we just pray to God because I myself have nothing that I can give to them. Näitä sisällissodan jaloista paenneita Slöy on ollut alusta asti tukemassa yhteistyössä paikallisen kirkon kanssa. Pakolaisleireille on vähitellen perustettu yhä enemmän ja enemmän telttakirkkoja työn tukikohdiksi. Näiden telttakirkkojen kautta on tehty diakonia- ja seurakuntatyötä. Alusta asti myös monenlainen koulutustyö on ollut työn keskuksessa. We need a lot of teaching, like training evangelists, so that they will continue doing the work of God. People, there are other students who are dropped out. They could not continue with school. Maybe they could go to other institution, like mechanic, other things like that. So those kind of skill, if we go back, to be helpful for the people. Pakolaisten koulutusta on tuettu muun muassa lähettämällä heitä erilaisiin koulutuslaitoksiin ja maksamalla heidän opiskelunsa. Koronakriisin takia Keniassa koulutuksessa olleet työntekijät ovat joutuneet palaamaan leireille. Jo koulutusta saaneina he ovat tarttuneet innokkaasti työhön diakonia- ja seurakuntatyön saralla monista rajoituksista huolimatta. Yksi koulutusmuodoista Slöyn työntekijöiden puolesta on ollut evankelista koulutus. Useimmat uudet seurakunnat näillä leireillä ja sitä kautta uudet telttakirkot syntyvät evankelistojen työn kautta. Nyt paikallinen pastori Charles Otti, jota Slöy on tukenut, on järjestänyt tällaisen koulutuksen 10 henkilölle jouduttuaan pois Kenian koulutuksesta. And my word to you is that as you continue to pray, remember also to pray for us, the people of South Sudan who are living in this camp. We are living in such a place that if the pandemic has entered, we don't know what to do. As a result of this, many people in the camp are so worried. But our hope is only in God. Vaikka sisällissodan suurimpien osapuolten välillä on rauha, niin Etelä-Sudanissa on vielä ainakin 5 merkittävää osapuolta, joiden kanssa ei ole sopimusta rauhasta. Siten loppua näille pakolaisleireille ei ole näköpiirissä.